Kosu, tiputa se! Saatana. Eteen, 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 eteen. Niin helvetti. Tottis. Oletko sairas lapsi? Moi moi. Moi tätä. Tuossa on aiskupönä. Hehe. Vitun kakkasaku. Hyvä Kosu. Vittu herra pääs kiinni. Et erää pyydestä. Mä pyydän, koska mä oon pahin. Mä oon badass. On niin panotoveri. Mitä? Pornopanu. Mitä? Sinä olet pornopanu. Koska on ihana? Kosu on tyhmä kaakkiponi. Oli. Se on! Semmonen pönö. Ei se tee, se ei oikeasti se... Mitä upeeta Riina näkee mun hyppytavasta? En mä tiedä. Se nyt onkin semmonen kajahtanut kakka. Mikä ei tiedä mitä varten kännykkä on keksitty. Laadukasta poneilua. Hehe. Oho, mä unohdin ottaa videota kun sä menit tuon. No hei mette jos te... Poni, hei toi meni ohi. Hyppää, se ei mennyt kunnolla. Nyt saatana yli. Yli poni, pönö. Liikkuu, jaksaa, hyvä poni. Noin. Yli. Hyvä. Noin. Tämä on estetuuppausta. Tuuppari. Tuuppari Pauli. Hehe. Mä tiedän, että minä olen järkevä lapsi. Toisin kuin toi. Tuuppari Pauli. Hihi. Tee koottulaukka. Sun kaunis. Tippu. Olisit näyttänyt meille sun kootulaukan. Tämä on haastattelu. Miltä nyt tuntuu? Onko se iso? Oikeastaan. Sano nyt vaan, onko se iso? Ei. Okei. Tykkäät pienistä. Mitä? Tykkäät pienistä. Ei! Ai et tykkää pienistä, tykkäät isoista. Kiva juttu. Iso ei se ponneista. Iso ja musta poni. Pieni ja musta poni itse asiassa. No niin. Ja seuraava. Tää on jo käynnissä. Mä tuun oikeesti toisesta suunnasta. Voidaan nyt Mä säännän toi video. video sieltä. Alkutunnelmia. Hei! Miksei tässä voi ottaa kuvia? Videokuvaustilassa ei sä voi ottaa kuvia. Hinna kiipee tyhmänä laitaa ylös. Vittu me saadaan joku häätö elämä. Noniin. Tuu vaan. Mennäänkö vielä huomenna sit uimaan heppojen kanssa? Joo, mennään sitten uimaan. Joo. Okei, moi. Noniin. Yritä nostaa laukkaa tai ravii. Joo. Suoraan kohti minua. Mä kuvaan vieläkin. No niin, mä otankin video. Vittu, et ota video.